itsepäin se kuvaa? Voidaanko vaihtaa? Ei tarvi vaihtaa, minä olen niin monessa kuvassa ollut jo mukana. Täällä on kuule ruoan valmistus meneillään. Täällä on venäläinen bensakeitin pöhisee. Kyllä. Ei jää yhtään niinku makua mukaan ollenkaan. No, bensallehän me haistaan kaikki muutenkin, niin ei se... Joo. Siinä toverin koti kaunis ja hienolla paikalla. Ja täällä ystävät nauttii ilta-auringossa. Jätkät makkaran paistossa. Joo. Täällä jossain. Ei tiedetä missä ollaan, mutta että mukavaa on ollut ja kauniit on ollut ilmat. Ja lämpimät. Rahjaan on pari 30 kilsaa. Hyvä Eikkaa, morjesta. Ja kaasuputki vallioo siihen. Eikkaa. Kato missä tikka tällä hetkellä löytyy sieltä. Mitä? Minkä takia on semmoisen vallion? No se kaasuputki on upotettu sinne valliin. Tämmöisen suomaahan ne ei ole halunnut laittaa, minä olen sitä miettinyt. Jos on semmoista helvetin kivikkoa, niin voi vessi tietää.